Onko Anna Kurala? Anna Kurala? Halo, halo? Täällä tulee sinulle kaukopuhelu Katmandusta, Zapakaunista. Kuuluuko? Pitkä matka ja monta vuorta matkan varrella edessäni, että mahtaako kuulua? Halo, halo, halo? Ja että kuuluu. No hauska. Täällä Kirsti. Ja nyt on kesäkuun 1. päivä, on tiistai. Kello on lähestymässä 5. Tuolla meidän sellaisen ruohokeittiön ympärillä hääräävät nuo hoidokkieni äidit. He valmistavat siellä itselleen ja lapsillensa iltariisiä ja mulla on tässä sellainen muutaman minuutin pieni tauko näiden töiden välissä. Ja kun olin sunnuntaina kaupungissa, kuulin, että Pirjo on saanut lentolipun ja lähtee lauantaina sitten Suomeen lasten kanssa, niin tuli mieleeni, että ehkä tämän tällaisen puhelun voin sinne Pirjon kassiin pujauttaa ja ehkä saat tilaisuuden jonkun koneella tätä kuunnella. Juttelen tähän ihan tällaisia arkisia kotoisia asioita ja katsotaan kuinka pitkälle tätä juttua nyt oikein riittää. Mulla on täällä Valla Juha ollut mukana, niin me tulimme sunnuntaina. Ajoimme ensin kaupungista suoraan tuonne Eeva-Liisalle. Ja hän oli siellä parhaillaan järjestämässä asuntoaan, hyvin kaunis koti. Siellä aivan ihastuttava näköala Eevan huoneiden ikkunasta sinne alas laaksoon, mäntymetsä siinä ympärillä. Hänellä on hyvin kaunis asunto, 2 suurta avaraa huonetta ja tilava keittiö, paljon kaappia ja komeroita, iso vintti vielä kaiken lisäksi. Ja siellä hän oli juuri sitten, kun hän meni perjantai-iltana, niin hän oli aloittanut sen majan muuton ensin siivoamisella ja laittoi hyllypapereita paikoilleen ja pikkuhiljaa purkaili tynnyreistään tavaroita ja siellä sen kaaoksen keskellä sitten Juhan kanssa vähän aikaa olimme. Nostelimme huonekaluja vähän niin kuin sillä silmällä, että hän niitä asettelee paikoilleen ja varmaan on jo päässyt oikein noin kunnolla sinne asettumaan. Nythän on jo tiistai ja Eeva-Liisa aloitti työnsä maanantai-aamuna kello 8 siellä Lepra-sairaalassa, mutta toistaiseksi hänelle on luvattu puoli päivätyö niin, että hän ehtii opiskella kieltä siinä työn lomassa. Ja niin me sitten tulimme Juhan kanssa joskus 6 nurkilla tänne meille sunnuntaina ja nyt Juha on täällä vielä. Toivon, että torstaina pääsen käymään kaupungissa niin, että vien hänet pois, niin että ehtii äidin mukaan Suomeen. Ja jospa mulla olisi onnea tavata Jokisen Anna-Liisaa. Hän on tullut eilen Katmanduun aamulla ja siellä olikin aika joukko vastaanottajia. Urho oli tullut Kurkasta ja Kari Tansenista. Vallanväki on Katmandussa ja tämä Alpo Paajanen, joka on myöskin täällä niitä suomalaisia, tuli kaupunkiin matkalippuja järjestelemään. Hän menee lomalle Suomeen. Ja sitten siellä oli tämä Asmanien perhe, se sveitsiläis-suomalainen perhe myöskin Anna-Liisaa vastaanottamassa, että on hänellä ollut siellä tervetulojuhlat varmasti aivan riemu ylimmillään. Mä en millään päässyt eilen, meillä oli hyvin kiireinen päivä ja tänään on tuon Nepali-hoitajan vapaapäivä niin, että mä olen ihan aamusta iltaan täällä kiinni täällä mäellä, että en pääse. Huomenna on iltapäivällä kodissani kokous ja jos sitten torstaina illan suussa ehtisin kävästä kaupungilla, mulla on vähän muitakin asioita ja eräs kokous siellä, johon luultavasti sitten ehdin mukaan, niin ehkä tapaan Anna-Liisan, ellei hän nyt vielä ole lähtenyt. Aika rohkea tyttö hän oli, tuskalsi tulonsa näin pitkään siirtää, koska täällä on jo sadeaika aika lailla paikan päällä. Tänäänkin on oikein lujasti tullut vettä useampaan otteeseen, niin että saa nähdä, kuinka pian Anna-Liisan on Okaldungaan sitten lähdettävä.
Olisi hauska, jos hän olisi täällä ehtinyt piipahtaa, mutta ei ainakaan vielä näkynyt. Ehkä on niin paljon sitä pakkaamista ja tavaroiden kanssa puhaamista ennen kuin hän pääsee lähtemään eteenpäin, ettei malta lähteä juoksentelemaan. Niin Juha on ollut täällä useamman kerran ja kun Juhan tapaat siellä nyt Turussa, niin kyllä hän osaa sulle kertoa, minkälaista täällä meillä on sen takia, että hän on kaikki nämä lähimetsiköt ja ojat ja nurkat kolunnut tuolla ison poikaparven kanssa. Pojat tulevat koulusta 4 aikana, niin sitten täällä on ilo ylimmillään. Ja sitten kun sillä aikaa pojat on koulussa, niin hän leikkii Hupin ja Karanin kanssa täällä kotosilla. Mutta nyt juoksentelee tuolla, kuuluu vaan intiaanikiljuntaa, kun he tutkivat tuota suurta metsää, joka on tässä meidän naapurissa. Sen he on ristiin rastiin juosseet ja hypelleet, jos miltä oksalta ja rungolta. Että kyllä Juhalla on kertomista, kun hän täältä tulee. Ainoa suru on se, että hän on näin monta kertaa tänne tullut ja vielä ei ole yhtään tiikeriä nähnyt. Ja sitä hän tuossa äskenkin valitteli, että oikein uskossa on tullut, mutta ei vaan ole niitä nähnyt. Mulla on tuolla hoidokeita parhaillaan 4. Siellä on 4 äitiä Pienokaisen kanssa ja 2 on äidit menneet kotiin käymään, niin on semmoiset, mitähän ne mahtaa olla, 14-vuotiaat isot siskot sitten mukana. 2 semmoista hyvin puuhakasta nevarityttöä, jotka on täällä pikkusiskojensa kanssa ja tuolla ne vaan ahertavat keittiölle ja keittävät iltariisinsä niin kuin isommatkin ihmiset. Nämä on hyvin kurjassa kunnossa jokainen hoidokki, että niissä ei ole paljon epäilemistä, minkä näköisiä ne on, kun ne on niin pieniä. Sillä on 1 vuoden vanha, joka painaa nyt tasan 4 kiloa. Ja tänään otin yhden uuden, joka on 3-vuotias ja painaa 6 kiloa, niin ei siinä paljon eroa ole. Joten niiden ruokkimispuuhissa se sitten tahtoo aika siellä vierähtää. Tänään meillä oli täällä aika lailla muutakin touhua. Tuli lääkäri käymään täällä ja sitten tuolta valtion terveydenhuollon yhdestä koulutuskeskuksesta käy täällä joka tiistai ryhmäoppilaita. Heitä tuli tänäänkin 8 kappaletta tänne ja piti sitten pitää jonkinlaista pientä opetusohjelmaa niin aamupäivällä. Ja taas ensi sunnuntaista lähtien mulla on jatkuvasti tuolta yhdestä naisten koulutuskeskuksesta oppilaita täällä aina 2 viikon kerrallaan. Niitä oli viime marraskuusta helmikuun loppuun asti 2 tyttöä ihan jatkuvasti ja nyt taas kuulin, että sieltä on sunnuntaina tulossa. Kysyttiin, josko otan vastaan, niin tänne haluavat tutustua tähän ruokintaohjelmaan ja sitten viedä sitä eteenpäin omille seuduille, minne itse kukin palaa työhön koulun päätyttyä. Mä olin niin toivonut, kun Tuomisen Salme on tulossa tänne 17. päivä kesäkuuta ja mä olin tässä jo pikkuhiljaa haaveillut, että mä pyydän muutaman päivän lomaan silloin, kun Salme on täällä, mutta nyt kun nämä oppilaat tulee, niin ei mulla taida paljon lomatoiveita tässä vaiheessa olla. Se pitää sitten aamusta iltaan ohjelman tiiviinä ja voi olla, että sen jälkeen kun se 4 viikon kurssi on ohi, niin sitä sitten ehkä saa muutaman päivän. Mä nyt joudun olemaan täällä luultavasti syyskuuhun, koska tämä kouluhoitaja siellä Mahendrabhavanissa ei vielä lähtenytkään lomalle. Minun piti muuttaa sinne nyt kesäkuun puolenvälin tiimoilla, mutta hän ilmoitti, että ei hän ole vielä valmis lomalle lähtöön ja hän siirtyy eläkkeelle, niin nähtävästi haluaa sitten hoitaa täsmällisesti työnsä loppuun. Hän on aika lailla jo väsynyt, että nähtävästi se loppupuuha siinä sitten viekin enemmän aikaa kuin normaalisti. Joten joskus syyskuussa mä sitten, jos Herra suo, niin muutan täältä kaupunkiin sinne Mahendrabhavanin tyttökouluun, jossa sinäkin Anna vierailit. Sehän on ulkonäöltä tuttu paikka ja ne koulutytöt olet nähnyt siellä. Ja Moti on siellä jatkuvasti koulussa niin kuin silloinkin kun kävitte.
katson, että tämä on nyt Herran johdatus. Tämä nykyinen työ alkaa käydä vähän henkisille voimille ja uskon, että taivaan Isä tässä siirrossa nyt on nähnyt hyväksi antaa mulle vähän jotain uusia virikkeitä ja pirteämpää elämää. Tuommoisten jatkuvasti aliravittujen lasten näkeminen tuntuu käyvän voimille. Ja kun tätä nyt on jo vuoden täällä tehnyt, niin yhden osalle varmasti riittää. Vaikka eipä silti tässäkin on tapahtumia yllin kyllin. Joka päivä oppii jotain uusia asioita ja kuulee merkillisiä elämän kohtaloita. Ja kun noiden äitien kanssa juttelee, niin kyllähän siinä monenlaista tarinaa saa kuunnella, jotka sitten taas jäävät sivuun, kun sinne tyttöjen maailmaan menee. Että se on niin erilainen se ympäristö ja se työsarka. Mutta mä nyt olen täällä vielä tämän parisen kuukautta ja 3 tässä ehtii olla vielä, hyvänen aika. Pahin sadeaika, jonka joudun sitten täällä olemaan ja syksyllä pääsen vasta lähtemään. Mutta jospa tämä nyt kuitenkin sitten näiden uskovien kannalta, jotka täällä nyt ovat uusia, on taivaan Isän mielessä, niin kyllä mä täällä nyt sitten olen ja kokouksia jatkuvasti pidämme joka keskiviikko. Saattaa olla, että mä joudun tästä lähtemään tuonne töihin vielä, niin tämä nauhe jää kesken ja yritän siihen toiselle puolelle sitten kertoa vähän millainen kokous meillä huomenna oli. Nyt on aika vähän käynyt väkeä, kun täällä on parhaillaan ollut vehnän korjuu. Ja nämä meidän uskovaiset tästä ovat kaikki maanviljelijöitä niin, että jokaisella sitä työtä on niin yllin kyllin. Eivät keskipäivällä sitten tahdo päästä, mutta jos nyt varsinkin sataa huomenna, niin kyllähän ne sitten kaikki tulevat. Vehnä on jo korjattu, mutta nyt on se naisten työ, vehnän kuivaaminen. Siinä sitä riittää pitkäksi aikaa, kun sitä sateen välissä aina sitten yritetään levittää lakealle paikalle aurinkoon ja taas haravoida sitä pois ja kerätä ja koota ja nostella, että nämä meidän kokousväki ovat nyt siellä elonkorjuutöissä. Mutta kyllä he terveisiä ovat lähettäneet, että ei se enää viikkoa kauempaa kestä niin, että sitten me taas kaikki tulemme. Ja voi olla, että jo huomenna muutamat tänne sitten ehtinevätkin. Karanille kuuluu hyvää. Hän on saanut säilyttää ilonsa sen kastekokemuksen jälkeen ja näyttää paljon valoisammalta ja rohkeammalta kuin ennen sitä. Jotenkin se tietysti häntä ahdisti, kun hän tiesi, että se on Jumalan tahto ja kuitenkin sitä aina sitten vuosi toisensa jälkeen ja kuukausi toisensa jälkeen siirti toistaiseksi ja tuonnemmaksi. Ja nyt kun se on tehty, niin se on ohi ja tähän asti on Herra heitä varjellut, ei mitään pahaa ole tapahtunut eikä itse kullekaan heistä ole mitään ikäviä seurauksia siitä koittanut. Näin sunnuntaina menin aamukirkkoon ja kyllä oli ilo olla taas mukana. Mä en ole pitkään aikaan sinne päässyt. Oli niin täynnä, varsinkin se miesten puoli oli niin täyteen ahdettu ja tupattu, että ei sinne liioin enää jalansijaa tahtonut löytyä. Niin että pieneksi se käy se kokouspaikka, ellei sitä pian saada laajennettua. Ei sinne enää kohta mahdu tämä normaali sunnuntai-aamun kokouskansa, joka tulee sinne Herraa palvomaan. Meidän yhdistyneen lähetyksen johtaja Vilkoks puhui siellä, sillä hän lähtee pari viikon kuluttua Nepalista, siirtyy Amerikkaan työhön erään raamattukoulun johtoon ja 6 vuoden palvelun jälkeen he lähtevät maasta pois. Me olemme saaneet tänne uuden miehen. Hän on ollut nyt kielikoulussa Eeva-Liisan ja Valtojen kanssa. Ja hän astui nyt tänään toimeensa. Vilkoksin ohella ottaa nämä huolet sitten harteilleen. Suremme Vilkoksien lähtöä, sillä me olemme tosissamme hänestä kaikki pitäneet. Ja ensi sunnuntai-iltana on siellä
päämajassa heidän lähtöjuhlansa lähetyksen järjestämänä. Olemme tehneet sellaisen albumin. Jokainen työntekijä on täyttänyt yhden arkin, joko itse piirtäen tai kuvia leikellen, mitä kukin on saanut kokoon. Ja se on koottu sellaiseksi isoksi albumiksi. Seppo Kostamo on siihen laittanut nahkakansiot. Ja sunnuntaina siinä lähtöjuhlassa se sitten heille annetaan. Mä olen töissä kyllä silloin, mutta mä olen pyytänyt yövahtia, että jos hän pari tuntia olisi täällä, että mä pääsisin käymään siellä lähtöjuhlissa juuri silloin, kun se albumi ojennetaan, olisi se hauska olla siinä tilaisuudessa mukana. Ja näin saattelemassa tätä meille rakkaaksi käynyttä työmme johtajaa, joka siinä mielessä on menetys, kun he lähtevät. Me olemme kaikki heistä paljon pitäneet. Niin, vallat nyt sitten jäävät Katmanduun. Heillä on talo jo ja sinne tehdään saunaa. Pirjohan kertoo näistä enemmän. Ja Taisto ottaa tämän meidänkin alueen tupipotilaat hoitonsa. Tulee kerran kuukaudessa käymään täällä kylällä. Kiertelee näissä eri pitäjissä. Ja sillä tavalla saa vähän niin kuin liikkua siinä sairaalan ulkopuolella ja varmasti se on hänelle itselleenkin virkistys. Ja tänne hän tulee keskiviikkoisin, jolloin meillä on kokous, että jos hyvinkin järjestyy, että hän voi jäädä sitten sinä iltapäivänä tänne mukaan, niin olla se meille kaikille ilo. Mutta Pirjohan nyt sitten on tulossa kotiin pariksi kuukaudeksi ja lapset mukana ja on se hauska, kun saatte pitää tätä perhettä. Suurinta osaa sitä perhettä siellä kotona vähän aikaa. Uskon, että olette heitä hartaasti odottaneet ja nyt saatte heidät kotiin. Ja vesalaiset nyt ovat sitten juuri sinne päässeet ja onpa jännittävää odotella, miten he siellä toipuvat ja virkistyvät. Olivat tosi väsyneitä, kun he täältä lähtivät ja huonokuntoisia, että voi olla, että heiltä menee joku aika Aurorassa kaikkia vaivoja hoidellessa. Mutta voi olla, että se on ihan väsymystäkin, joka levätessä sitten haistuu ja toivottavasti he nyt saavat kunnolla levätä ja löytävät paikan, jossa voivat olla. On teillä Turussa sitten kesäjuhlilla siellä useampia edustajia, eikö ne levälahditkin jo siiheksi ehdi? No Anneli tulee sitten vähän myöhemmin. Ja kuinka se Salmi, joko hän ehtii sinne, hän on täältä lähdössä joskus 21. päivä kesäkuuta. Viipyy vain 4 päivää Katmandussa läpi kulkumatkalla ja tulee sitten Suomeen, että joko hän juhliksi ehtii. Mä en muista niitä juhlapäiviä, mutta onhan teillä aika monta lähettiä siellä sitten kotona eri puolilta tuomassa tuliaisia ja terveisiä, kun juhlaväki on koolla. Varmaan siellä jo seurakunta on täydessä juhla touhussa. Kyllä se on aikamoinen puuha pienelle seurakunnalle sellainen kesäjuhlatoiminta. Kuinkahan Anna olet voinut? Sitä on aikaa, kun sain kirjeesi ja mä ihmettelin sitä, kun kerroit siinä, että et ollut saanut minulta kuin jouluksi postia. Mä olen almanakkaani tutkinut ja mä olen lähettänyt sulle yhdenkin kirjeen, jossa lähetin Duppan perheen valokuvan. Ja sitten olin lähettänyt helmikuussa yhden kirjeen ja maaliskuussa taas toisen. Ja sitten myöhemmin joskus huhtikuussa, että kyllä mä olen säännöllisesti kerran kuukaudessa kirjoittanut. Ja on harmi sitten, jos ne katoavat matkalle, kun mulla on semmoinen tunne, että se Duppan valokuva kirje oli rekisteröity, että eikö sekään ole eksynyt perille. Aika paljon on postia kadonnut, ainakin monet meistä ovat sitä kokemassa ja mä oon itse saanut hyvin vähän Suomesta päin postia. Ja siitä syystä olen nyt pari kietokirjettä lähettänyt ihan lyhyin väliajoin, että ne menee ainakin sitten
tervehdyksenä perille. Ystävät tietävät, että mä täällä olen vielä elossa ja työtä teen, koska yksityiset kirjeet tuntuvat katoavan. Mä en ole kotoakaan saanut veljeni perheeltä en sitten kuukausi, vaikka mä olen sinne hälyttänyt ja tiedustellut kuulumisia, niin ei mitään postia ole tullut. Et saattaa olla, että se on sitten kadonnut matkalle. Ja sen tiedän, että veljen tyttäreni on heinäkuussa menossa Japaniin ja mä olen niin kovasti odottanut tietoja, että matkustaako hän Nepalin kautta. Olisi ollut hauska saada hänet tänne vieraaksi edes muutamaksi päiväksi. Mitään viestiä ei ole tullut ja maaliskuusta lähtien olen sitä odottanut. Nyt on kesäkuun 1. päivä, että pitkään tämä posti viipyy. Ellei nyt sitten Anna-Liisan mukana olisi jotain uutisia. Ehkä siellä on postia ja monet ovat säästäneetkin sitten kirjeensä nyrkkipostiin. Kenties näin on käynyt. Mutta ihan varmasti sinulle Anna olen kirjoittanut ja oli kauhean kiva kuva Dukpan perheestä, jonka lähetin ja sekin on sitten nähtävästi kadonnut. Ehkä on lähetettävä uusi kuva. Ja siinä kirjeessä juuri kerroin sitten vielä enemmän siitä meidän dukpalaisten lasten vierailusta täällä ja kuulumista. Nyt en ole heistä kuullut. Norpun piti tulla käymään täällä heti ennen sadeaikoja ja olen sinne kirjoitellut ja hätyytellytkin, mutta ei vain ole ilmestynyt. Ehkä hän on yrittänyt saada Hellinien mukaan ja kun se on niin monen tuskan takana se Hellinin lähtö, niin on sitten Norpunkin tulo viivästynyt. Lapset ovat kirjoitelleet, he ovat koulussa kaikki 3 ja heille kuuluu hyvää, niin että mitään semmoista merkillisempää ei sieltä nyt sitten ole kuulunut. Juhanin lääketieteelliseen opiskeluun olemme kovasti toivoneet jotain edistystä, mutta ainakaan vielä ei ole mitään uutta kuulunut, niin että hartaasti heiltä jatkuvasti tietoja odottelen. Että oli hauska, kun he olivat täällä, sai semmoisen uuden tuoreemman kontaktin taas niihin nuoriin ja on kiva pitää yhteyttä. Ja jännityksellä sitten seurata sitä heidän elämänvaihettaan eteenpäin, kun taas oppi heitä niinku paremmin tuntemaankin. Helliniltä en ole nyt vähän aikaan saanut, tässä on joku viikko, kun sieltä tuli kirje, mutta nyt ei ole kuulunut. Ja ehkä taas sitten loma-aikana täytyisi siellä mennä käymään, kun ei oikein muutakaan lomaohjelmaa ole tässä nyt mielessä. Täällä Nepalissa niin oikein tämän lomaviettopaikkoja paljon ole. Jos se menee jonkun asemalle, niin siinä joutuu sen työn kanssa heti tekemisiin. Parasta päästä jonnekin muualle, jossa sen oman arkensa voi ihan kunnolla ja täydellisesti unohtaa. Mulla pitäisi tämän vuoden aikana olla 5 viikkoa, mutta en ole sitä vielä yhtään viettänyt. Ja jos sinne kouluun menee, niin siellä saa sitten aina vaan talvella koulun loman aikana itsekin lomaa ja se on tammikuussa. Vähän joulun jälkeen yleensä se koulun vuosiloma, jolloin kaikki sieltä kotiutetaan ja silloin sitten minunkin pitäisi oma lomani pitää. Joten nyt täytyy sitten tässä kesän tai syksyn kuluessa se tämän vuoden loma vielä käyttää. Keksis vaan jotain, minne lähtisi, niin sen loman voisi sitten silloin ottaa. Ruotsalainen työtoveri on siellä Puckmatissa entisessä kylässäni ja olen siellä piipahtanut silloin tällöin. Talon väki kovasti odottaa. Emäntä odotti nyt kovasti, kun oli perunan nostoaika, että olisin mennyt sinne syömään uusia perunoita, joita hän sillä lailla kivasti eräässä saviruukussa kypsentää. Mutta en ole tästä nyt päässyt lähtemään. Nalini on meillä työssä tässä meidän kylätouhussa. Hän on semmoisessa tässä ruokintaohjelmassa mukana ja käy kerran viikossa täällä meillä tiistaisin. Hän on vähän niin kuin katselemassa, että jos tämä häntä kiinnostaa, niin hän voi sitten
niin kun ihan jatkuvasti jäädä tähän meidän terveydenhuollon ruokintaohjelmaan mukaan. Pikkupojat ovat koulussa ja isoveli opiskelee Kathmandussa. Isä ja äiti ovat kahden siellä kotona. Ja jotenkin ollut hirveän surullista. Siellä on ollut kokouksia nyt joka lauantai kello 10, mutta eivät ne kyläläiset ole menneet mukaan. Mä olen oikein ihmetellyt sitä, että nekin vanhempi väki, jotka siellä tekivät oikein parannusta silloin 3 vuotta sitten, niin eivät ole käyneet yhtään näissä kokouksissa. Ja kantsikin juoksee täällä mieluummin keskiviikkoisin, kun et kävisi siellä lauantaisin, että en tiedä sitten minkä takia. Putimän on ollut pari kertaa mukana, mutta ei ole taas käynyt. Yksi semmoinen pikkupoika siellä sitten on uskollisesti, joka käy täälläkin. Semmoinen entinen pieni ystäväni, paimenpoika, tullut hyvin ihanasti uskoon ja hänestä on meille paljon iloa sekä Stinalle että minulle, kun hän meitä käy tervehtimässä. Hän on hyvin uskollisesti täällä aina keskiviikkoisin tulee mukaan ja milloin mitäkin tuliaisia tuoden perunaa tai jonkun tomaatin tai mitä hän sieltä omasta puutarhastaan löytää. Ja jos ei sieltä mitään löydy, niin matkan varrelta poimii jonkun kukan ja tulee tänne. Hän on semmoinen 14-vuotias, oikein kiva poika. On ollut hyvin vaikeaa kodissa. Äiti on kuollut, hänellä on 3 sisarusta, pikkusiskoa ja iso veli. Ja isä, joka on ollut jollakin tavalla henkivaltojen riepottelema. Ja tämä poika on siinä perheessä nyt tullut uskoon oikein noin kirkkaasti ja elävästi. Ja kyllä paljon olemme hänen kauttaan saaneet iloa. Kun hän tänne meillekin tulee, niin hänellä on aina joku semmoinen tuore kokemus ja todistus siitä, mitä Herra on tehnyt. Näissä kokouksissa meidän veljemme, nämä evankelistat, jotka ovat käyneet, niin he ovat nyt sitten antaneet semmoisia pieniä kotitehtäviä itse kullekin näille uskoville. Niin, että aina keskiviikkoisin sitten jollakin pitäisi olla jokaisella joku todistus tai kokemus tai rukousvastaus viikon varrelta, jota Herra on heille osoittanut. Ihan sen takia, että he oppisivat paremmin niin kuin elämään oikein tässä uskon elämässä ja saamaan kokemuksia. Ettei se olisi vain pelkkää kokouksissa istumista, vaan että itse kukin siellä omassa arkipäivässään voisi löytää semmoisen elävän kokemuksen Jeesuksen kanssa. Ja tämä on nyt vasta pari kertaa ollut tämä uusi asia esillä ja parina keskiviikkona sitten ovat nämä meidän muutamat uskovaiset, jotka nyt ovat päässeet mukaan, niin kertoneet, mitä Herra on tehnyt ja sikäli ollut mielenkiintoista seurata, millä tavalla he ovat Jumalan johdatusta kokeneet. Ja tarkoitus nyt olisi se, että he tällä tavalla oppisivat elämään oikein Herran seurassa. Elämästä tulisi seikkailua. Tämä pikkupoika tuntuu olevan niin kuin kaikkein jännittävimmällä paikalla. Hänellä on sitten niin erikoista iloa aina jaettavana, kun hän tänne tulee. Millä tavalla Jeesus on häntä auttanut ja rukouksiin vastannut. Ja tämä isä on aina tätä poikaa hakannut, kun hän tulee näiden henkivaltojen alaiseksi. Saa semmoisia kohtauksia. Ja viime viikolla niin poika kertoi, että isä taas aikoi häntä lyödä, otti kepin käteensä ja silloin hän yhtäkkiä muisti, että hän saakin rukoilla Jeesuksen nimessä aivan niin kuin vastustaa tätä isän henkeä ja hän kiireesti sitten sanoi, että Jeesuksen nimessä Jeesus varjele nyt, ettei isä mua lyö. Ja yhtäkkiä isän käsi valahti alas ja keppi ei noussutkaan poikaa kohden. Ja isä sanoi, että mikä siinä on, kun en minä voikaan sinua nyt lyödä. Ja niin oli poika sitten siinä ilossaan sanoi, että kuule isä, minä rukoilin Jeesusta, et sä minua löisi tänään. Silloin isä oli ihan valahtanut kalpeiksi ja sanoi, että kuule poika, kuinkahan minäkin oppisin sillä tavalla rukoilemaan. Oppisinkohan minäkin rukoilemaan tuota sinun Jeesustasi. Miten minä voin semmoista oppia? Ja
poika oli sitten sanonut, että kuule isä, että lähden mukaan kokouksiin, niin kyllä sinä siellä opit, että siellä minäkin olen oppinut. Ja poika sanoi, että täytyy nyt vaan rukoilla ja jatkuvasti toivoa, että isä lähtee mukaan. Eihän vielä tähän mennessä ole tullut. Ja niin me kaikki saamme yhdessä tämän uuden nuorimman lampaamme kanssa täällä iloita Herran teoista ja siitä rohkeudesta ja uskon hengestä, joka tälle pojalle on annettu. Tämä pikkupoika kävi aina siellä Pugmatissa mun luona, haki kaikki kirjat, mitä meillä oli ja lentolehtiset. Ja sitten hän oli myllyssä yövahtina sen naapuri-isännän tai meidän talon isännän myllyllä sen takia, kun siellä oli sähkövalot. Kotona ei ole sähköä, hän ei siellä voinut lukea. Ja niin hän sitten ihan semmoisena pikkupoikana 11-12-vuotiaana kävi ja säännöllisesti haki luettavaa ja valvoi sillä myllyllä ja luki kirjoja. Ja nyt hän on sitten tässä kypsynyt ja oikein päässyt uskoon sisälle. Ja kyllähän niin autuana Raamattua lukee ja kertoo, mitä hän on siitä oppinut. Ja viime kerralla annoin hänelle vanhan testamentin ja nyt hän sitten kertoo, miten hän aloitti siitä maailman luomisesta ja kyllä se on sitten jännittävää. Ja semmoinen pieni paimenpoika, me uskomme, että oikein Jumalan käsi on laskeutunut tuon pojan ylle. Hän ei ole päässyt kouluun muuta kuin 4 luokkaa saanut käydä. Isä on tarvinnut häntä siellä kotona töissä pikkusiskojen vahtimisessa, kun äiti on kuollut. Ja niin hän on tavaton lukuhalu. Mutta sen verran sai käydä koulua, että oppi lukemaan ja se on ollut siunaus nyt hänelle, kun hän osaa lukea. Hän menee Kantsin mökille ja menee sinne Raamattu ja laulukirja kädessä ja Kantsillekin pitää iltahartauksia. Niin että hän jakaa sitten tätä talenttia, ettei hän sitä suinkaan piiloon pane. Ja se on Kantsillekin suuri siunaus, kun hän ei osaa itse lukea, kun tämä pieni paimenpoika tulee. Sitten hän asuu siinä ihan Kantsin naapurissa. Tulee ja pitää näitä iltahartauksia. Että tällaisia uutisia meillä on näistä pienistä lampaista täällä meidän ympärillämme. Ja ehkä huomenna kerron sitten kokouksestamme.